Mä olen autokoulun opettaja ja mun nimi on Camilla. Tässä on Julia ja mikä sun nimi? Ronja. Okei. Ja mun nimi on Ella. Okei. Violetta! Mä olen Violetta. Tämä on meidän autokoulun viimeinen päättökoe. Me ollaan harjoiteltu tosi ahkerasti, mutta nyt tänään me harjoitellaan stunttiajoa. Joka on aika. Se on tosi vaikeeta niin ja vähän pelottavaa, koska siinä voi saattaa mennä katolleen. Niin, mä en ole ikinä melkein ajanut. Hei, siinä voi murtua, kun mun kaula on murtunut kerran. Niin oh my god. Mutta sitten se, joka voittaa, pääsee action-leffaan tähdeksi. Jee, nyt mennään. Nyt mennään. Okei, ja tämä stuntti ajetaan tässä stunttimäessä, joka on äärimmäisen jyrkkä. Niin mahtuisinko? Okei, Ronja lähtee. Ai. Me ei tiputtu, koska me ollaan niin hyviä ajajia. En mäkään, mutta mä hautaudun tänne, kun mä tulin täältä näin. Aika hauskaa oli. Miten meni? Miten hyvin? No huhhuh. Minulla ei kyllä mennyt ihan niin hyvin. Meillä meni aika hyvin. Kuka se on se virallinen valvoja? Minä. Mitä sanot? Se pääsikö joku läpi testistä? No Ronja on jo päässyt, joten varmaan tuo Julia. Enkä minä päässyt läpi, vaikka olin koko ajan tuolla autossa. No, et nyt ihan vielä, mutta... Minä voidaan ottaa vähän erilaisen auton. Esim. Tämän. Minä en mahtunut. En minäkään. Olet ansainneet jo lipun. Minulla on niin iso pää, en mahdu mitään autoon. Tällä puimurilla. Okei, puimuri valmiuteen. Kamilla pääsi testin. Mä pääsin kun minä testin. Kokeilkaa. No niin, joten pääsinkö läpi jos noin? Tää eka on tässä, mutta sä et kyllä päässyt vielä. Mitkä fiilikset? Kuka meistä nyt pääsee siihen stunttielokuvaan? No minä ainakin ja sitten siinä. No me kaikki täällä. Mennään kaikki stunttielokuvaan. Joo! Jee! They might be cute. They might be small. They might have big googly eyes and some glitter on their hair. But they are also fast and furious, with an urge to drive big trucks off a cliff with explosions. Never underestimate the power of a pet shop. Are you ready to experience the cinematic happening of a lifetime? Littlest Pet Shop, the stunt movie.